ja messut tulee virallisesti avaamaan Pekka Sahama, ensimmäisten Karjalan erämessujen yksi järjestäjistä 40 vuoden takaa. Olepa hyvä, Pekka. Kiitoksia. Hyvät eräihmiset, arvoisat kutsuvieraat, hyvät ystävät ja kaikki te, jotka tiedätte, että metsä ei ole koskaan aivan hiljainen. On suuri ilo ja kunnia saada avata Karjalan erämessut 2026 ja samalla tietenkin muistella vanhoja. Tämä hetki on minulle myös erityisen merkityksellinen. Sain nimittäin olla mukana jo silloin, kun kaikki alkoi, vuonna 1985, kun järjestimme ensimmäisen Karjalan eränäyttelyn Lieksan Nurmijärvellä Jongunjoella. Samalla täytyy myös todeta, että mieli on haikea. Meidän silloinen messutiimi ja työkaverit, idean isä Reijo, armoton retkeilmies Joensuusta, markkinointimies Kari ja Markku samoin Joensuusta, työparini Arto Jongunjoelta, ovat kaikki jo siirtyneet ajasta ikuisuuteen. Tämä on siis hieno tilaisuus myös kunnioittaa heidän muistoaan. Täytyy sanoa, että messujen alku oli vahva. Markkinointi onnistui nimittäin erinomaisesti. Ja ohjelma, mikä saatiin rakennettua, oli hyvä. Leo Lastumäki ja Jaakko Teppo jututtivat ja hauskuttivat porukkaa. Jaakko Kolmonen teki eräruokaa. Oli koiranäytökset ynnä muuta mielenkiintoista. Saimme mukaan lähes 100 alan merkittävää näyttelijäasettajaa ja paikalle saapuu noin 10 000 kävijää. Se oli siihen aikaan valtava määrä, itse asiassa niin suuri, että emme oikein osanneet varautuakaan siihen. Liikennejärjestelyt sinne Hiekkatien perälle, ne oli, sanottaisiko, hyvin opettavaiset. Parkkipaikkoja oli aivan liian vähän ja välillä vaikutti siltä, että koko Pohjois-Karjala oli tulossa paikalle yhtä aikaa. Yhdellä linja-autolla yritettiin kuskata ihmisiä sieltä kaukaa, mihin autot lopulta saatiin sopimaan messualueelle ja takaisin. Se ei todellakaan riittänyt alkuunkaan. Mutta vaikka järjestelyt hetkittäin kuumenivat, yksi asia kävi selväksi. Olimme oikealla asialla. Kiinnostus oli aitoa ja teemat puhuttelivat. Palaute yleisöltä ja erityisesti näyttelijäasettajilta oli erinomaisen hyvä. Tästä syystä onkin hienoa seistä täällä tänään 40-vuotisjuhlamessulla. Ja se kertoo siitä, että se mitä silloin aloitettiin ei ollut ohimenevä ilmiö, vaan jotain kestävää. Vuosi 1985 oli Lieksassa muutenkin erityinen. Erä- ja luontomatkailuun panostettiin tuolloin todella voimakkaasti. Samana vuonna avattiin Lieksan erämatkailukeskus. Se oli konkreettinen osoitus siitä, että luonto nähtiin tulevaisuuden mahdollisuutta. Lisäksi Jongunjoella järjestettiin erävailujen SM-kilpailut, jotka toivat valtakunnallista näkyvyyttä ja vahvistivat alueen asemaa eräkulttuurikeskuksena. Metsästys- ja kalastusmatkatoimistoja Euroopasta vieraili alueella tutustumassa tarjontaan ja matkojen myynti käynnistyikin varsin vauhdikkaasti. No heti seuraavana vuonna poksahti Tšernobyl. Ensimmäinen kriisi, joita on sitten tullut vastaan tasaisesti ja varmaan tulee jatkossakin. Karjalan eränäyttely syntyy siis osana laajempaa kehitystä, ei sattumalta, vaan tarpeeseen. Silloin 80-luvulla erämessuja ei ollut joka kunnalla. Suomessa oli käytännössä 2 tapahtumaa. Riihimäen erämessut ja sitten meidän messut Lieksassa. Heti alkuvaiheessa päätettiin, että nämä järjestetään vuorovuosi, ei kilpaillen, vaan rinnakkain. Ja täytyy sanoa, että se oli aika viisas ja jopa edistyksellinen ratkaisu siihen aikaan. Vuoden 1985 tapahtumaan mahtui myös asioita, joita näin jälkikäteen hieman hymyilyttää muistella. Valitsimme silloin ensimmäisen kerran Suomen valtakunnan vuoden erämiehen. Nykyään palkitaan erämiehiä, eränaisia, eräkoiria ja paljon muuta. Ja silloin lähdettiin liikkeelle yhdestä henkilöstä. Järjestimme myös paneelikeskustelun henkilökohtaisesta lempiaiheesta, eli metsästysmatkailusta. Paikalla oli arvokkaita herroja, edustajia
maa- ja metsätalousministeriöstä, Metsästäjän keskusjärjestöstä, Metsästäjäliitosta ja Metsähallituksesta. Jos oikein muistan, niin keskustelun sävy oli varsin varovainen. Ulkomailta Suomeen suuntautuvaan metsästysmatkailuun suhtauduttiin pikemminkin epäillen kuin innostuneesti. Tänä päivänä asetelma on onneksi lähes päinvastainen. Metsästysmatkailu nähdään mahdollisuutena osana elinkeinoa ja alueiden elinvoimaa. Vaikka rehellisyyden nimissä aivan kaikki ei ole muuttunut. Esimerkiksi lupakäytännöt aiheuttaa keskustelua edelleen. Itä- ja Pohjois-Suomen alueen suurimman maanomistajan Metsähallituksen lupakäytäntö on nykyisen lainsäädännön myötä sellainen, että se käytännössä estää ulkomailta suuntautuvan metsästysmatkailun kehittämisen. Potentiaalia ja kysyntää sille kyllä olisi. Riistakannat. Olen aina ihmetellyt, että toisin kuin monessa muussa Euroopan maassa, Ruotsista minulla on hyvinkin paljon henkilökohtaista kokemusta, niin Suomessa erittäin usein riista, erityisesti sorkkaeläimet, nähdään vain rasitteena metsille ja kannat halutaan sitä myöten pitää minimissä. Riistaa ei nähdä mahdollisuutena ja resurssina, joka voisi hyödyntää esimerkiksi matkailun muodossa näitä syrjäseutuja. Toivottavasti tähän nähdään muutos tulevaisuudessa. Kun katsomme näitä messuja tänään, yksi asia nousee selvästi esiin. Perusasiat on säilynyt. Metsästys, kalastus, luonto, varusteet, osaaminen ja yhteisöllisyys. Ne ovat edelleen tämän tapahtuman ydin ja ne ovat edelleen tärkeitä tämän päivän eränaisille ja erämiehille. Näiden messujen merkitys onkin siinä, että täällä voi kohdata, oppia ja nähdä uutta, tutustua alan uutuuksiin ja aistia mihin suuntaan ala on kehittymässä. Päästä kokeilemaan miltä mikin varuste, ase tai vapa tuntuu kädessä, miltä uistimet näyttää ja niin edelleen. Varsinainen kauppahan on jo siirtynyt suurelta osin verkkoon. Samalla on kuitenkin mielenkiintoista nähdä, miten tulevaisuutta rakennetaan. Messujen suunnitelmia kun katsoo, niin huomaa, että katsetta suunnataan yhä laajemmalle. Teemoja halutaan laajentaa ja mukaan pyritään saamaan uusia kohderyhmiä. Se on täysin luonnollista. Maailma muuttuu ja tapahtumien on syytä elää ja muuttua mukana. Mutta samalla on tärkeää muistaa se perusta, jolle kaikki on rakennettu. Ne samat teemat, jotka toivat Jongunjoelle 10 000 kävijää jo vuonna 1985, ovat edelleen ajankohtaisia ja merkityksellisiä. Ne eivät ole vain harrastuksia, ne ovat erityisesti täällä Pohjois-Karjalassa osa elämäntapaa, osa identiteettiä, niin myös vahvasti itselleni. Ja ehkä tässä juuri on tämän tapahtuman vahvuus. Yhdistää perinteen ja uudistumisen. Antaa tilaa uusille ajatuksille, mutta pitää jalat tukevasti sammaleissa. Haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia teitä, jotka olette vuosien varrella olleet mukana rakentamassa tätä tapahtumaa. Järjestäjiä, vapaaehtoisia, näytteille asettajia ja kävijöitä. Te olette pitäneet tämän nuotion palamassa. Minulle tämä hetki tuntuu vähän samalta kuin paluu vanhalle nuotion paikalle. Maisema on osin muuttunut, paljon on uutta, mutta tunne on tuttu. Ja tuli palaa edelleen. Jos jotain tästä matkasta on oppinut, niin ehkä tämä. Eräelämässä, kuten messujen järjestämissä, välillä kastutaan, välillä eksytään ja joskus joudutaan tekemään uusi kierros. Mutta perille kuitenkin päästään. Hyvät kuulijat, toivotan teille antoisia messupäiviä, hyviä kohtaamisia, uusia ajatuksia ja ehkä yhden hyvän erätarinan kokemuksen lisää. Ja muistakaa, kaikkea ei tarvitse edes liikaa. Luonto ja erämaalla tekee sen usein meidän puolesta. Täten minulla on suuri ilo ja kunnia julistaa Karjalan erämessut 2026 avatuksi. Kiitos.